Viime keskittymiset tähän temppuun. Mites Jakka siellä näyttää kentällä? Okei, siellä alkaa olemaan Hiina ja Hiina, kaikki valmista. Hyvä. Muistakaa tosiaan vähän suojata silmiä siinä kohtaa, kun asuntovaunu auto lähestyy. Ettei tuu mitään pikkuja sieltä kenenkään päälle. Se päätee autoa. Üllatava. Mitte veel. See aitab kuulata, kui see sõidab sisse, siis hoidki silmi, et ei kukku teile midagi silma ei tule. Ja oota, kun se hakkab sõitma, muidu hakkab läbi tulema. Ilmeisesti nyt Maikki juoksee sieltä. Tää taitaa tarkoittaa sitä, että kohta alkaa paukkuu. Okei, nyt lähdemme. Kohe on tää. Miten saa hajotettua? Ja sieltä se lähtee! Katsotaan kuinka äijä käy! Ai! Kyllä siitä vaunusta entinen tuli! Taivas varjele! Ei mikään normityöpäivä kuitenkaan! Tää alkaa olemaan vähän niinku Raatteen tiellä tää katualue. Nyt kun saadaan Kohonen sieltä autosta vielä. Ei oo käynyt mitään. Törmäys on aika kova kuitenkin. Me otamme tuld kustutamaan, muuten plahvattab ju. Okei. Mul ka. Ma mõtlesin, et midagi muud juhtuma, et kõik läheb. Sitä vasta seköt pelttää se. Ainakin Kohonen liikuttelee päätä siellä, että tuskin mitään vakavaa on tapahtunut. Vähän lisää sammutusvettä sinne. Kai tästä jonkun sortin ilmoitus tehty johonkin, kun katsoo taivaalle, niin tää voi vähän alkaa huolestuttaa. On kuulemma hyvä. Kyllä se Jarikohan ainakin siellä kättä heiluttaa, että ilmeisesti Hanssi tulee sieltä. Pääseekö se sieltä autosta ulos omin voimin vai pitääkö täällä alkaa käyttää vähän järjempiä leikkureita? Jee! Sieltä se tulee! Kaikki kunnossa! Aivan loistavaa! Tuus Jari tänne käymään, vähän otetaan fiiliksiä. No niin, kerropas nyt vähän mietteitä. Aika huiman näköinen mäjäys oli. Miltä se tuntuu? Otetaan vähän kypärää pois ja saadaan jotain